Profeli. Mut hieno viitta. On. Oh. Niin on. Tää on kyllä diiva. Mä haluaisin hänen tukkansa. Tervetuloa hiiriläisen maailmaan! Ja mikä toi on toi lätkäpaita tuolla? Joka on kuin pitkä, ihana leikki. Edellä mainittu on peruskamaa esiintyvän taiteilijan arjessa. Aivan kuten meikit, ketjut, vyöt, valtavat vaatevuoret, vaihtuvia lavapersoonia unohtamatta. Olen rohkea, vahva, uraa uurtava hiiriläinen, joka rakastaa laulamista ja esiintymistä ylipäätään. Rakastan myös sanoja ja ääntä, mutta en varsinaisesti omaa ääntäni. Olen kriittinen sen suhteen. Valokiilojen hyväillessä hiiriläisen auraa. Hei, tää on kuin stand-up-koomikko. Kaikkien katseiden ollessa kiinnittyneenä ainoastaan minuun. Sytyn eloon ja kohoan täyteen mittaani. Lavalta poistuessani sammutan valot ja vetäydyn yksityiselämäni suojiin. Se oli teatterilavalla äsken. Normaalisti en kommentoi sitä ollenkaan, mutta teidän katsojien ja panelistien vuoksi voin raottaa salaperäisyyden verhoa, kunhan ette hiiskahda siitä mihinkään suuntaan. En tarvitse hovia ympärilleni, paitsi esiintyessä. En ota isoa tilaa, enkä vie happea muilta, mikä on poikkeuksellista, jos tietäisitte, mistä koulusta tulen. Eli hän tulee teatterikorkeakoulusta. Ei vie, mutta ei vie happea. Niin, se on poikkeuksellista, ettei vie. Olen saanut tehdä töitä saadakseni ääneni kuuluviin. Töihin olen valmis myös tässä kisassa. Mä astun baarin sisään, ei missään juuri ketään, ja kävelen suoraan jukeboksin luo. Laitoin biisin soimaan, sä ilmestyit sanoen hymy mulle suo. Mitä? Champeri